Terve ja tervetuloa taas kaikille katsojille katsomaan viimeistä läpipeluuta. Siis mä oon nyt Spider-Man. Mä oon Spider-Man. Siis meillä on jo vikaa kertaa läpipeluta. Siis voiko uskoa jo, että tänään... Siis meillä se joku kertomusko. Se joku kertomus. Mutta tässä jaksossa me vedetään peli läpi. Se on oikeastaan ollut aika pitkä. Siis 2 kuukautta vissiin. Joo, vissiin 2 kuukautta. No, ja sitten me spawnataan tähän. Sitten tästä mennään vaan pakoon muun lordia. Tää on tosiaan muun lordi varten. Ai oot jo perillä vai? Joo. Me hakee spawn pointti mökiltä. Ei kun se sänky siinä. Sulla on se sänky. Tulla, niin, mieti. 400 iskua. No nähdään vielä defense. Spawn point set, tuu. Mennyt. Se ei välitä. No ei toimi vielä. Säästä vähän manaa. Kato. Tämmönen manaapotionit. Come on. Noniin. Nyt. Siinä se on se. Nyt vähän joulukuuseja. Se pitäisi tulla tänne. Toivottavasti se tulee tänne. Nyt. Oi. No niin, ammun. Me saattaa epäonnistua tässä monia kertaa, mutta... Tää salamisku on helppo, kun tässä se ei siinä osu koskaan. Aina hittaa. No joo, noita nebulla juttui. Pelta. Ai mä kuulen tuolle lohikäärmelle, sori. Noniin, lohikäärme saa. 10 sekuntia. Mä en saa oikeita arvoita, mun ohi ne kotiin. Tuauttaa. Nyt tuli lohikäärme. Mä tuun. Joo. Tuu. Monta sekkaa vielä. On jo. Paljon helpompaa Jeniksellä. Se Hei, afgaana. mitä kyllä Empress Flying bovia? Arjo, oh no. Au. Missä se on? Siinä. Tässä. Siinä. Hyvä. Yes. Mä keskityn pelkkää siihen. Yes! Anna mulle se fragmentti. Tos. Mä sain sen. Ai, lohikäärme menee pois. Tää lohikäärme. Ai. Ekan on nebula-pilari. Spannataan kotiin silloin ekan toi... Ota, onks toi Startios-pilari? Mitä Vyveri tekee täällä maassa? Ai, en minä tiedä. Ne on Vyveri pois. Käytän. Oli aika helppo. Ollaan kuulee musiikkia. Mäkin. Eikö sillä 100 hoopetta unohdin? Mä olin 9, sai se niin 5 hoopetta. Niin mäkin. Liitetään 2 kertaa vaikeampi. Niin tää onkin. Näitten pilarien jälkeen tosiaan, kun me tuotaan nää 4 pilaria, niin meidän pitäisi ekan tehdä se Moonlord-areena. No, hyvä puolet menty jo. Eikös näis kestää varmaan pisiden näissä pilareissa. Nää on varmaan niinku tää peli ärsyttävin kohta, siis ihan oikeesti. Eikö niin? Meidän kannattais tehdä molemmille solarekuuttit. Ai niin, ekuttis. 14. Mä voisin solarkeihään. Mut se ei oo hyvä Moonlordia vastaan. No niin, nyt tuotaan. Kato tää damage. Nyt. Arvo mikä asee? No... Tämä Alien Vorautse. Tämä. Joo. Everest tulee bovi. Mä voin tappaa näitä muita vihuja. Tapat sä muita? Joo. Wow. Hei kaikki. Tapetti jo se. Niin mulle. Mä kuolin. Tätä vähän noita. Me tarvitaan luminadeia. Nebula. No, mulla oli riittäisi tehdä itselläni, mutta mä vähän säästän näitä tuhakea. Ei kun tee mulle Nebula-armorit. Ei meillä ole luminadea. Voi, mitä sä teit? En mitään, mä vaan löysin tämmösen ihmeellisen perhosen jostain. No mistä täällä on näin hyvä musiikki? Au. Miten sä teit? Täällä tapahtuu jotain. Empress Flight. Okei. Sori. Tää musiikki. Niin on. Mutta paha juttu. Hyvä musiikki, mutta paha juttu.
Yes. Droppasko? Starlight, ota se. Uima. Juu. Droppasko mitään muuta? Ei. Liian. Mä en tapaa mieluummin tää Vortex-pilaa. Tää on ehkä vähän Kippistä. helpompi. Joo. No, nyt haastan tosiaan tää Vortex-pilari. Täältä tosiaan saa rangeaseita. No eiks tän pilalla ruutit ollut muuna? Oliko? Ei. Sitten muulordin luutit on muuna. Kumpi? Ei, nää. Ei, mulla on mun tää. Niin oli. Miksi meillä kävi niin moni ongelmia sen kanssa? Empress of Fly. Mikä kasa tossa on noita? Täällä on ihan kauhea kasa näitä. Pilari rikki. Niin on. Pilari rikottu. Ota vaan kaikki fragmentit tästä. Kata paljon. 28 vissiin. Niin, tai kyllä mä teen pantos. Mä juon vähän alkoholia. Joo. Ratatatatatata. Tein pantasmin. Massit. Mistä on ne kaikki massit? Tonne arkkuun. Voisi tää sade kyllä loppua, eikö niin? Oota vähän nopeasti. Joo, toi on parempi. Myydä Terrabladen. Myydään viikote ja Chainkun. Slime. Tsunami. Tarviiks mä sitä enää muuten? Kun mulla on tää parempi bovi. Kokeilehan sitä golemi. Tekee kyllä ihan hyvää damagea tää patsami. Paljon droppas. Tuolla. 29 goldia. Jes, mitä antoi? Iksave, kaikkea tällä. Solar-pilari. Se on todella vaikea. Sitä vasta... Siellä on se ärsyttävä lohikaarme. Päälle kämppii. Joo, mä haluan myyä joitain. Jes, tän puun päälle pääsee kämppiin. Iron Bobby, mä myyn Iron Bobin. Joo, myy se sillä aikaa asioita. Me tarvitaan kyllä enemmän. Lohikäärme. Mä kuolin lohikäärmelle. Hyvä, että mulla ei yhtään goldia. No, näitä pikkuhiljaa alkaa delaa täällä. Vai tarvitseeko? Ei varmaan. Okei. Se on niin hidas kuitenkin. Kohta voitetaan solarpilari. Ai, lohikäärme. Joo, hyvä. Tähän kyllä tekee damagea tää. No, mä en pääse ottanut fragmentteja, että... Mä kuolin vielä kaiken lisäksi. Mitään niitä luutteja. Niin, mut sitten kun
sitten kun ollaan. Nyt mulla on kyllä paljon myytävää. Nyt muuten onkin paljon myytävää. Toneka. Solarikupti on tällainen ja se tekee, siis se näyttää siltä, että se tekisi tämän verran damakea, mutta oikeasti se tekee enemmän damakea. Voisin mä jonkin näyttää. Joku näyttää. Golemi. Solarikupti on. Tekee tämän verran damakea. Siis kattokaa toi damakea, mitä te tekee. Verrattuna esimerkiksi tää on varmaan niinku näistä pilarluutesesta toiseksi paras kyllä. Vähän lisää rahaa. Meillä on molemmille 2 platinumia. Mä keräilen vähän rahaa täällä. No ei meidän enää tarvitse. Pulletteja kyllä meidän tarvitsee. Paljon mä saan, jos mä... Näkyy tässä Paavonan pojan. Hyvä, että tässä on toinen oviaukko. Muista, että siitä voi vaan hypätä alas. Rahat sitten pitää ottaa. Ota vielä viimeinen King Slime. Niin mä laitoin. Mä otan vielä viimeisen King Slimen. Tappahan tää aika nopeasti sen. Siinä. Minä luun kaikki kamaat. Niin mulla jäi mitään enää. Älä. Heti sitten kun tullaan, anna mulle ne pilarluutit ja heti mä craftaan sulle, mä menen äkkiä craftaa sulle solarikko. Itse asiassa mene sitä tapaa, mä tuon sen fragmenttiutu tonne ylös. Tää. No mä tuun. Liitetään vielä violottiengiin. Ei kun siniseen, mitä me oltiin alussa aina. Tää on kuitenkin helpoin näistä kaikista. Noi on kyllä ärsyttäviä noi kellit. Jos me hävitään Moonlordille, niin silloin me voidaan myydä. No voidaan me kyllä tehdä näistä fragmentista vaikka joku dragoni ei kannata myydä. Kato, mulla olisi suunnitelma. Tehdään vaan 1 dragoni ja ekana toinen summona dragoni ja sit antaa toiselle. Ja se on... mä kuolin! Lagaamaan onni. Joo. Nebula aika siisti. Joulukuusi miekkaa. Jee on joulu. Ja yksi. No niin. Ja mitä säästää manaa? 0. Ja nyt. Solare Rapson. Äkkiä se kuolee niin. Empressapalain miekkaan. Äkkiä kaikki luutit mulle. On valmis. Nyt. Kerää luutit ja lähe. Kerää luutit. Keräsin kaikki mitä mä sain. Hiilaa. Niin mä haluan hiilata itteni. Ja kaikki rahat. Jaetaan. Ota, mulle 2 platinumia. 2 platinumia ja... Anna! Ei me kerätä. Kerätään. Ei me kerätä. Solar Rapson. Tos. Nyt kerättiin. Ja portaali. Toimiiko? Toimii. Niin oota. Muosta sen hämääjä. Joo, meillä on mahtaa. Niin. Ota yläsilmä eka. Helppo tapa kyllä helata. Niin. Minun keksimä. Niin tosiaan me vangittiin vapaa-ajalla. Me vangittiin toi tosiaan, ei kuvattu siinä. Hetkinen, mutta... ja arvaa mitä, jos paavunaa myös sänkyy, niin se ei oo karannut. Mutta tosiaan yksi juttu. Niin se on mullekin helppoa. Äkkiä tuu tänne. Jos paavunaa kotiin, niin se tarkoittaa mua. Mä oon täys OP nimittäin. Okei, jos paavunaan, stopuksin. Joo, nimittäin mä oon täys OP. Se yläsilmä on kohta rikki. Nebula, mä käytän nebulaa. Mun on pakko elata. Elasin, täys OP. Nebula. Mä käytän normihiilipotionin. Mä käyn helaamassa. Mä käytän ihan normihiilipotionin. Ai. Yläsilmä on kohta rikki. Nebula. No niin, mulla on nebula. Niin. Toinen silmä rikki. Ja toinen silmä rikki. Ja vielä yksi. Jasti. Terre ja läpipelu 2 kertaa. 2 kertaa.
Niin. Voiko olla ekalla, mutta Niin. mehän ollaan pelattu tätä jo, ollaan voitettu mulle. No niin, me ollaan vielä. no Meidän kamat on jo meidän kamat on kyllä paljon huonommat kuin meillä oli silloin. Mun raha Niin, on. oota. Mulla on raha. Älä spawnaile. Voit. Älä heilaamaan. Joo. Mä en yllätä sinne käden. Yes! Pelasin. Sydän. Nyt. Embersfjällen miekka. Juu. Sydän. Ei, et No niin. seinien läpi. Mä kuolen. Helasin. Sä oot vähän suuttunut. Se on. Nyt pienekään, jos mulla on suuttunut, se on näin nopea liikkeenä. Mä käyn helaamassa. Mäkin helasin. Tuun takas. Helasin. Mä tuun sinne. Ei, me käytiin läpi. Mitä se juurasi mua yhä, kun mä... Oh no! Yes! Ykkösellä Mullordi! Yes, Terraria läpipelu! Voitettu. Lunari vielä! Oh, ai että. Kato, mä vielä tuhosin tän. Tää tarina. Mä saatiin tää. Kato, lopputekstit. Siinä se on. Että hyvä, näytä. Ekalla. Miten? Unikorni, nyt voidaan juhlia. Nyt voidaan juhlia. Näet se zombi tuli tänne? Tää hätäilee. Näet se zombi tuli. Happy. Kaikki nyt happy. Tuu. Oletteko nyt onnellisia kaikki kyselijät, sellaiset tyypät? Musiikkia. Kaikki. Täällä on kaikki nyt hyvin. Grafiikkaa. Kaikki Miet MPCt on iloisia. ekalla. Niin. Miten? Niin. Miten? Siis ekalla No yrityksellä. Mä luulen, että meillä kestää varmaan kuin Hallovi. Eikö näitä tää party time tässä Hei Hallovissa? partii. Apa mitä? Sinä saat nimittäin hiilata mua, okei? No Ani, annetaan helailla kaikki lahjat. Siivet pois. Helaaja, Siivet pois. haluut sä Terrablade? Ja oikeesti. Terrablade. Tuli voittanut. Hei, tuolla on vielä toi luola MPC. Mitä se tekee? Kaivaa lui. Se kaivaa sen Toi. Ei se käy vaan etsii luulia tällaisia. Lopetetaan tähän. Terraria oli siinä. Oli kivaa pelata. Kiitos, että katsoitte. Tykätkää ja tilatkaa. Ja me nähdään tulevissa videoissa. Ja se olisi siihen asti. Moro!